On kaikki valmista. Olepa. Hyökkä. Haluatko niitä kettuppia sinappi? Sinappia kiitos, joo. On se valmis? Kuule, ei saa muuttaa, kun ruoka on aukannut. Joo, mutta siinä ei tullut virheitä. Se oli laskuokseni täältä päin kanssa, mutta siinä ei kukaan pudottanut sitä. Käännä. Hyvä kikkaa. Kukaan kivan jälkeen. Anna se on. Käännä. Rallinakki menee. Älä käännä. Juokse. Eli rallinakki. Hyvä